Moi, mä oon Veneri Pulkkinen. Ja mä oon Jasmin Hamid. Ja tää on Hamidet Pulkkinen. Meillä on ollut Jasmin parin viikon breikki tuloskausi kiireiden alla. Mitä sulle kuuluu? Niin, no mulla on ollut kauhean ikävä tietenkin sua ja meidän katsoja, mutta ennen kaikkea sua. Mä oon otettu. Mulla on ehtinyt kuulee tapahtuu vaikka mitä. Ihan tästä kahvikupista tuli mieleen, että kävin tuossa elämäni ensimmäisessä yhtiökokouksessa ja se oli, kuinka ollakaan, Huhtamäen yhtiökokous. Huhtis. Mitä kuuluu Huhtamäelle se yhtiökokouksessa? No, sehän oli mun elämäni ensimmäinen yhtiökokous. Mä en oikein tiennyt, mitä odottaa. Ehkä mä odotin, että en olisi ollut toiseksi nuorin, mutta mä olin. Toiseksi nuorin? Oli siellä mun vieressä istui semmoinen 18-vuotiaan oloinen kundi, joka oli jo käynyt sinä kevään neljäs yhtiökokouksen. Hyvä nuoret miehet. Tiedä, miten hän ehtii, koska loppujen lopuksi siihen meni niin kuin puoli päivää ja siellä oli aika tylsää. Joo. Toi on, yhtiökokouksissa on niin kuin, menkää ihmeessä kokeilemaan. Niissä on tärkeä oikeasti käydä, mutta täytyy myöntää, että niissä on formaaleja osuuksia, mitkä on pakko tehdä, mutta eihän ne nyt hirveän jännittäviä ole. Mutta oliko hyvä toimitusjohtajan katsoa? Sen takiahan sinne yleensä mennään viime kerralla. Se oli ehdottomasti parasta antia ja se oli tosi hyvä. Ja toimitusjohtaja onnistui siinä, mikä ilmeisesti on hänen tarkoituksensa, että kyllä me kaikki siellä taputettiin pieniä käsiä. Ja siis toki itseämme olalle myös sen jälkeen, että kyllä me ollaan niin kuin fiksusti osattu valita, että me omistetaan just tätä firmaa, että tämä on niin hyvä ja täällä tulee meneen niin hyvin tulevaisuudessa. Ja hän niin kuin sai todella vahvan uskon kyllä sijoittajiin siinä, että hyvin menee ja paremmin tulee vielä menemään. Toimitusjohtaja on se firman ylin myyjä, että tietysti vähän filtteri joutuu laittaa. Tuliko yhtiökokouksessa mun mielestä hienompia piirteitä, mihin sitä voisi hyödyntää enemmänkin ja ihmiset ja mun mielestä yhtiötkin kannustaa, että sinne saa mennä, kun totta niitä omistajia. Toimitusjohtajathan on niin kuin meillä omistajilla töissä, että sinnehän saa mennä kyseenalaistaa ja roustaamaan niitä, niin heitikö sä pahoja kysymyksiä toimarille? Mä en todellakaan uskaltanut nostaa käpälääni siellä. Sulla on oikeus. Mulla on oikeus, joo. Ensi vuonna sitten. Mutta oli toki kiva huomata, että millaisia kysymyksiä ihmiset kysyy. Ja ne oli tosi laidaslaita, että oli ihan siitä, että miten tämä niinku roskaaminen ja yrittääkö yhtiö tehdä sille jotain, että sitten ne tuotteiden niinku viimeasialliset käyttäjät ei heittäisi niinku mukia sitten jonnekin Gangnesjokeen Intiassa. Mutta sitten oli myös tosi niinku teräviä kysymyksiä, että valittiin uusia yhtiön hallituksen jäseniä. Ja ne oli, kaikki on niin kuin aika silleen kokeneita, eli 50 plus. Olisiko siellä ollut yksi vähän nuorempi? Yksi omistaja sitten just kysyi siitä, että kun tämä on kuitenkin pakkausbisnes on aika sellainen, niin kuin, että on seuraavalle megatrendejä, että pitäisikö sitten olla myös vähän niin kuin toisenlaisia tyyppejä. Se oli musta niin kuin hyvä oivallus, mitä en itse olisi välttämättä ajatellut, että ajattelee vaan, että hyvä, että on kokeneita harmaa hapseja tuolla, että ne osaa, mutta tavallaan sitten just se niiden trendien haistaminen on oleellinen osa yhtiön niin kuin menestystä. Ja se oli kyllä kiva sitten, että sitten kun päästiin niin kuin sen, minkä takia sinne mennään, eli ruokien kimppuun. Totta kai ne kahvitarjoilut sun muut. Oli kyllä hyvät tarjoilut. Ja mitä tässä on seurannut niin kuin, reaaliosinko Insta-tiliä, niin aika paljon on sitä poropiirakkaa ja niin kuin sellaista samanlaista tylsää cocktailpalaa. Niin tuolla oli sitten niin kuin tosi kivat grillikojut koristeltu kauniisti ja erilaisia snäkeisiä tietenkin kertakäyttöastioista. Mutta siinä pystypöydien lomas pystyi niin kuin minglaa pöydästä toiseen ja totta kai tutustua muihin sijoittajiin, mutta mikä tärkeintä, yhdessä pystypöydässä niin kuin minglaili se toimari ja sitten hänelle mä uskaltauduin menee juttelemaan sitten. Joo. Niin se oli aika nastaa, että tosiaan että siinä ollaan niin kuin niin lähellä, että minä niin kuin tällainen savissijoittaja ja siinä niin kuin ison pörssiyhtiön toimari, niin voi vaan niin kuin minglailla samassa pöydässä. Ja kysyä asioita. Täytyy muistaa, että ne toimitusjohtajat on itse asiassa teidän hyvät omistajat niin alaisia viime kädessä. Ja tehän päätätte myös, niin kuin, tai hallitus tietysti, mutta tehän vaikutatte siihen hallitukseen, niin toimitusjohtajan työsuhteesta ja muusta. Eli siinä mielessä se hänen pitääkin olla läsnä teidän kanssaan. Teillä on täysi oikeus vaatia sitä kuitenkin. Miten tuloskaudesta me mainittiin. Tosiaan se on painanut pari viikkoa tässä kiireellä. Sulla on tunnetusti Nokiaa, niin jos mennään ihan tähän itse kruunun jalokiveen eka, niin miltä tuntui Nokia julkkaripäivänä? No, musta se tuntui kivalta ja se tuntui kivalta myös, koska se meni alas. Joo. Mä olin silloin niinku tuntui kivalta, että meni alas? No, koska tietenkin mulla on vahva luotto Nokiaan, onhan mulla niinku aivan, niin yli neljäsosa salkusta, että hemmetin firmaa, niin
kun niitä ostopaikkoja nyt on ollut pari kertaa tässä vuosien varrella. No anyway, niin se ei niinku, mä olin jotenkin ajatellut, että mä voisin ostaa sitä lisää. Mä en tiedä, miksi mä oon ajatellut niin kuin mulla olisi niin paljon. Mutta anyway, siinä päivänä mä katsoin, että no niin, alas mennään. Että mä olin työn touhussa kuvauksissa, mä katsoin kännykästä vaan, että illalla mä sitten ostan lisää, että näin lähtee. No ei, illallahan se oli sitten noussut jo, vaikka kuinka paljon, ja ei tullut ostopaikka, mikä on itse asiassa mun pelastus, koska mä en todellakaan tarvii sitä lisää yhtään. Mutta mahtavaa, nythän ollaan niinku ekaa kertaa ties kuinka pitkän ajan jälkeen yli 5 €. Jos olisin valmistautunut hyvin, olisin katsonut, milloin viimeksi ollaan oltu yli 5, mutta anyway, se nyt on ollut sellainen tietty merkkipaalu tässä kyntämisaikana, että kyllähän tämä nyt tästä lähtee. Joo, ei, haluan onnitella kaikki, jotka on pysynyt kyydissä. Se on mukavasti noussut sieltä pohjiltaan. Meillä oli, tehtiin Mikaelin kanssa live silloin tulosjulkkaripäivänä Facebookin osakesijoittaminen ryhmässä. Ja se oli hauska seurata Mikaelin ilmeitä. Me aloitettiin live siis ennen kuin se tulos tuli. Eli ihmiset pääsivät reaaliaikaisesti seuraamaan hänen reaktioitaan, kun hän luki sitä raporttia. Aluksi oli sellainen pettynyt olo ekan sivun jälkeen, mutta sen jälkeen kun luki niin detaljeja ja tavallaan yhtiön kommentteja, että oli niin kuin, luvut oli rumia, mutta suurin kommentit oli niin kuin ihan hunajaa korvaa. Ja sitten kun tuli se konfapuhelu myöhemmin iltapäivällä ja suuri sanoi, että se 5G tulee niin, että yllättää. Ihmiset niin olisit heti okei. Okay. Joo, sitten huolet hälveni ja no nyt huomaankin osakehan noussut voimakkaasti sen tulosjulkkarin jälkeen. Joo. Että ei ollenkaan huono. Mutta me ei tosiaan olla nähty sen jälkeen, koska sä oot ollut niin tuloskausi kiireissä. Mä oon ollut ihan pyörteistä. Et mun täytyy nyt antaa myös niin kuin teille kehut. Mä en ole siis mikään inderesiläinen kehumasta inderesiläistä, vaan mä oon vaan tämmönen vielä oleva tähti. Sisäänpäin lämpiävää. Että ihan oikeesti se oli niin kuin mahtavaa. Mäkin niin kuin heräsin varta vasten niin, että mulla oli niin kuin aamiainen valmiin 8, kun mä tiesin, että teidän live alkaa. Ja tavallaan mun mielestä myös tosi rohkeeta, kun mä voisin kuvitella, että analyytikoilla on semmoinen paine niin kuin antaa oikeita analyysejä ja antaa hyvin pureskeltuja. Et uskaltaa niinku tehdä tuollaisen liven, että sä katot niitä. No ehkä se ei kattonut näin, vaan näin. Koneelta. Edelleen on jotenkin niinku tässä menneessä ajassa. Mutta tavallaan, että et sit vaan ne ekat reaktiot, niinku sen kun me vaan että uskaltaa tavallaan tulla niin lähelle sitten. Ja sehän niin kuin tämmöinen tavallinen sijoittaja kyllä arvostaa sitä. Ja se oli ihan mahtava sitten. Siellä oli kauheasti kommentteja, ihmiset laittanut siihen viestiä. Ja meitä oli monta sataa ihmistä katsomassa niin kuin yhdessä juomassa aamukahvia ja jännittämässä sitä Nokian niin kuin tulosta. Niin se oli kyllä tosi hauska. Siinä oli siisti yhteisöllinen meininki. Ja eiköhän me pistä konsepti jatkoon, että seuraavallakin kerralla sitten. Niin kiitokset vielä niin kuin sulle ja Mikaelille tietenkin, että uskaltaa niin kuin tavallaan. Joo. Koska voihan siinä tulla semmoinenkin, että sä et saa niinku mitään sanottua niinku näistä luvuista. Tai liian pahoin lukkuja, niin sitten menee vaan live poikki. Kiitos jo ehdottomasti kreditit hänelle. Yleisesti tylsiä lukuja, tai mitään tylsiä, vaan jännittäviä lukuja tuloskaudesta. Suomessahan liikevaihto ja liikevoitot kasvaneet noin vajaan prosentti viime vuoden vertailukaudesta. Mutta viime vuodessa oli tosi vahva, kun ykkönenhän ei ole monelle bisnekselle mikään se tärkein kvartaali kuitenkaan. Eihän tässä mitään lusikkaa somppaa. Eli kaiken puolella hyvä. Jenkeissähän on ollut, sullakin on ainakin yksi amerikkalainen osake salkussa, niin Jenkeissän tuloskausi on ollut tosi hyvä ton Trumpin verouudistuksen myötä tietysti, että siellä on yhtiöllä säästänyt niissä, plus sitten tietysti muutenkin tulokset on kasvanut tosi voimakkaasti. En mä oon niin huono hajauttaja, mulla on 2. Se on 2? Ei mitään. Jenkeistä löytyy kyllä hyvää firmaa siinä, ja siellä tosiaan tosi vahvaa ollut kasvu. Osuiko sulla tuloskaudella mitään muita? Oliko muilla firmoilla, mitä sulla on, niin yhtä jännittäviä hetkiä? No ei oikein, aika sellaisia, niin kuin, se Huhtis oli niin kuin, Nordea oli ja ei niin kuin sellaista mitään niin kuin, ihmeellistä. Joo, eihän se, jos keissit menee tavallaan oikeassa ja suuntaan, niin eihän siis sijoittaja, niin te katsotte ne raportit, mielellään katsotte tietysti aina, ei tule siis vilkastuakaan ja sitten homma jatkuu ihan normaalisti ja listataan niiden omistusten päässä ja katsotaan, mitä seuraavaksi tulee, et eihän se sen kummempi. Yksi aihe, mistä sä halusit tänään puhua, oli kuitenkin korot, koska ne on jännittänyt ihmisiä. Kyllä, ja tämähän on sellainen, mistä puhutaan paljon, että korot nousee. Ja niinhän ne varmaan nouseekin, ja hyvä jos nousee. Niin. Mutta tavallaan, niin kun, että niin kuin tulee sellainen fiilis, että no niin, että vaara uhkaa ja kaikki muuttuu, niin ehkä me voitaisiin mun mielestä jutella nyt vähän siitä, että mitä se sitten konkreettisesti tarkoittaa, tai kun korot nousee hallitusti, niin miten se vaikuttaa vaikka osakekursseihin tai sitten kun ohjauskorkoja nostetaan ja sitten se vaikuttaa markkinakorkoihin ja euriboreihin, niin miten se vaikuttaa sitten tällaisen asuntolainalaisen
elämään. Ui, asuntolainalaiset. Mä katsoin muutamia tutkimuksia. Näissä tietysti siis historiaa joutuu käyttämään vähän silleen viitteellisesti, koska joka kertahan on aina vähän erilainen. Mutta tietysti jos mennään perusjuttuihin, niin minkä takia yleensä korkoja aletaan nostamaan? No tietysti siksi, että talous on kuumenemassa. Sitä halutaan vähän jäähdyttää. Eli tavallaan ihmiset ottaa velkaa tehdäkseen investointeja kuluttaakseen, niin sehän kuumentaa taloutta. Halutaan hillitä sitä velanottoa ja siksi nostetaan korkoa, koska sehän on velan hinta, eikö näin? No eli käytännössä siis tavallaan hommathan menee taloudessa oikeaan suuntaan lähtökohtaisesti, kun korot nousee. Eli vaikka sanotaan, että se on niinku huono asia ja tälleen, niin se ei välttis suoraan kieli siitä. Se tavallaan heittää vähän kylmää vettä sinne päälle, mutta ei se osakkeelle mikään tuhon tuomio niin missään nimessä samaan aikaan ole. Totta kai voi olla skenaario, missä talous ei kasva ja korot nousi silti, mutta se olisi ehkä vähän outo suorastaan. Eikä nyt ehkä tällä hetkellä näköpiirissä. Mutta yleensä siis, jos katsoo, niin korot on alkanut nousee useampi vuosi ennen kuin esim. Nousumarkkina on taittunut. Mutta tietysti tällä kertaa ehkä erona on se, että me ollaan aika pitkällä syklissä ja Euroopassa ei ole vieläkään nostettu korkoja. Yhdysvalloissahan niitä on nostettu nyt jo jonkin aikaa, mutta me ollaan tosi pitkällä syklissä. Eli siinä mielessä tämä voi olla vähän erilainen keissi, että yritysten niin, tulo... Niin, me kohti jo mennään uuteen niin. Taantumaan? No itse asiassa, no toi on ihan mielenkiintoinen kysymys. Ja jos miettii, että yleensä aiemmin on ollut silleen, että kun korot on lähtenyt nousuun, niin sitten firmojen tulokset on kasvanut vielä voimakkaasti. Eli vaikka tietysti sä et enää halua maksaa isompia kertoimia niistä osakkeista, niin osakkeet on silti noussut, koska ne tulokset on kasvanut. Mutta nyt kun firmat tekee jo ennätystuloksia, niin tavallaan kompensoiko se sitten enää se tuloskasvu tai tuleeko sitä niin sillä tarpeeksi sillä voimakkuudella enää siinä vaiheessa, koska kun korot nousee, niin on hyvä muistaa, että vaikka mulle ja sullahan nyt on niin kuin, puhutaan muutamista euroista, mitä me tuonne markkinalle heitetään, mutta kun on isoja eläkerahastoja, niin niillähän se peli on ihan erilainen. Että jos on saa prosentin enemmän koroista, niin se on niille iso juttu, koska ne pystyy laittamaan satoja miljardia sinne kiinni ja ne lähtee vetää sitä rahaa pois sitten taas osakkeista, mikä painaa tietysti osakkeiden arvostusta. No mutta jos me pikkusijoittajat sitten jäädään sinne osakemarkkinoille, kun nämä isot tekijät poistuu sieltä, joo, niin pitääkö sit olla huolissaan? No ei tietysti, jos lähtisi ryminällä pois kaikki, niin sitten varmaan meille jäisi aina luu käteen, mutta ei tietysti, toi koskee lähinnä niitä sijoittajia, jotka ylipäätään on, nythän viime vuosina moni sijoittaja, jotka oikeasti ei halua edes omistaa osakkeita, vaan haluaisi omistaa valtion velkakirjoja ja tämmöisiä niin kuin meille nuorille ihmisille ihan tylsiä juttuja niin sanotusti, mutta herrasmiesten harrastuksiahan ne on niin tavallaan ne on pakotettu osakkeisiin, jotta ne pääsee niiden tuottotavoitteisiin yksinkertaisesti. Mutta nyt niillä ei enää sitä samaa pakkoa sinänsä ole, koska ne saa taas koroista semmoista yhtä hyvää tuottoa tai riittävää tuottoa. Niin totta kai se niinku osa siitä virrasta, ei nyt tietenkään kaikki, silti aina on myös osakesijoittajia. Niin kuin on varmaan osakkeita ja maapallo olemassa. Eli ei se nyt kaikki raha, mutta totta kai se tuo siihen painetta. Ja te voitte ihan itsekin miettiä, että pari vuotta sitten oli vielä tilanne, että osakkeista saa sanotaan 6% tuottoa joistakin, vaikka jo pelkästään osinkona ja koroista nolla, niin kumpaa ostat. Mutta tänä päivänä Jenkeissä saat jo 3% tuottoa versus vaikka joistakin saa saman verran osinkoa. Niin sitten, että kumpaan sä haluatko ottaa sitä riskiä siinä osakkeessa. Tuohan siinä niinku vaikuttaa ehdottomasti, mutta en mä lähtisi tuomiopäivän kelloa ihan saman tien soittamaan kuitenkaan tässä tilanteessa. No, sitten me asuntolainalaiset. Kuulutko meidän kerhoon? Mulla ei ole itselläni asuntolaina. Elän elämän kevyellä taseella ilman asuntolainaa. Eikä oma asunto oikein tietystikään. No niin, no mulla on ja totta kai sitten aikanaan, kun euriborit lähtevät myös nousuun, niin se vaikuttaa sitten mun lainanhoitokuluihin ja muutaman muunkin ihmisen lainanhoitokuluihin. Ja silloinhan sitten, kun laina on kalliimpaa, niin ihmistä ehkä ottaa vähemmän lainaa. Ja ehkä sehän se idis on just niinku vaikuttaakin niin, siihen, niin, että älkää ottako sitä velkaa niin paljon. Mutta sitten tietenkin, joo, ihmiset ei aina toimi niin rationaalisesti kuin toivotaan. Niin ehkä sitten jengi on valmiit maksaa vähemmän kämpistä. Niin jos mulla olisi nyt tällainen tilanne, että mä harkitsen asunnon myymistä nyt tai parin vuoden sisään, niin kansiks mun myydä nyt, kun joku on vielä valmis ottaa, niin kuin tiedät sä, liikaa velkaa vai sit pari vuoden päästä? jos mä olisin sijoitusneuvoja, mä voisin vastata tähän julkisesti. Vaan tohon mä en voi antaa mitään suoraa. Siis totta kai hyvä ottaa monen huomioon aina se, että lainan hoitokustannukset nousee, kun korot nousee. Toisaalta jälleen kerran, jos... Muahan kiinnostaa vaan, että mä saan niin maksimaalisen määrän massiin. Mutta on paradoksi. Kaikki sijoittajat haluaa sitä. Mutta jos te pelaatte toisiaan vastaan markkinalla, niin vaan osa tulee saamaan sen. Että osa ei. Fiksummat sitten vetää siitä välistä.
periaatteessa, jos korot nousee, niin kuin mä äsken jo sanoin, niin sehän tarkoittaa, että talous kuumenee. Eli tavallaan niitä ostajia kyllä edelleen löytyy. Mutta totta kai se jäähdyttää sitä markkinaa. Sitten tietysti riippuu hirveästi varmaan Suomen asunnon kunnosta ja näin päin pois. Eli ei voi antaa mitään yleistä vinkkiä, että jos on asunto, niin teen näin X. Se on hirveän tylsää. Vähän on tylsää. Joo. Ei ollut kauhean mehukas vinkki. Ei tämä ollut. Se pohti sen. Sieltä sijoitusneuvonta luvanvaraista toimintaa, että mulla on lupia siihen, niin ei voi sen kummemmin. No ja osakkeisiin voi vielä tavallaan sen verran, että jos ei halua stressata tämmöisiä korko- tai inflaatio- ja muita muutoksia, niin sit se nyrkkisääntö, että yksisesti ostaa yhtiötä, millä on hyvä kilpailukyky ja kasvunäkymät, niin niiden kyllä pitäisi pystyä manageeraamaan tavallaan asiat joka tilanteessa. Sehän itse asiassa myös osakesijoittajalla on kiva, että se teidän toimitusjohtaja, jota te voitte moikkaa siellä yhtiökokouksessa, niin hänen murhehan on se, että ne rahat tuottaa, eikö niin? Niin. Asuntosijoittajana sä joudut itse murehtimaan, että tuottaako sun kämppä, mutta osakkeenomistajana mä pistän painetta sinne toimarin suuntaan, että hei, että mä haluan tuloksia. Että tavallaan ulkoistan sen paineen sinne. Mutta sä kuulostat siltä, että sulla on aika luottavainen olo, että sulle ei ole, sä et ole nyt laatimassa itsellesi strategiaa ulos osakkeista. En mä henkilökohtaisesti itse, että totta kai aina käteistä sivuu sen verran kun pystyy, mutta ihan ostetaan osakkeita kun näyttää halvalta ja myydään niitä, jotka näyttää liian kalliilta. Ei se itsessään ei muutu niin kuin mihinkään. Totta kai mun mielestä ehkä hyvä, niin kuin meillä on sanonut moni, esim. Sauli tai Mikael tai Juha, niin kaikki on toistanut sitä ihan oikeatakin mantraa, että ei tää nyt ole ehkä se hetki, kun kantsii vivuttaa itsensä korviin myöten velkoihin ja lähtee tonne liput soiden soimaan torille. Vaan että totta kai se kertoo siitä noin korkojenkin nousu, että me ollaan syklin loppupäässä todennäköisesti. Totta kai on aina vaan todennäköisyyksiä, tämä ei mitään kiveä hakattu tietoa ole. Mutta varovaisuutta kannattaa harjoittaa. Mutta älkää, totta kai jos teillä on pitkäaikavälin säästösuunnitelmia, niin teidän pitää eksikyyttää niitä just niin kuin te olette suunnitellut. Mutta varovaisuus aina mukana. Tietysti. Ja varmaan myös on niin, että kun korot lähtevät nousuun, niin ne lähtevät kuitenkin hallitusti. Pikkuhiljaa. Näinpä. Toi on itse hyvä pointti vielä, että markkinahan hinnoittelee heti kaikkea uutta informaatiota, jos on tehokas, joten periaatteessa jos korot nousee odotetusti, niin se ei niin kuin muuta isosti vielä sitä tarinaa. Tietysti shokkinostot tai joku äkillinen muutos, niin ne on aina markkinalle huono, mutta kaikki mikä tulee, se on vähän niin kuin eläimiä, jos lähtee lähestymään. Et jos te lähdette vierasta koiraa päin vaan juoksemaan karjuen, niin se säikähtää tai hevosta. Mutta tietysti jos te lähdette hallitusti päin, niin näinpä, niin ihan sama. Markkina tykkää tuosta hitaasta lähestymistavasta ja mielellään edestä päin. Ei tulla sillä yllättäen jostain puskista. Näin. Saatiinkohan me koroista ainakin tälle yksinkertaisella tasolla. Tietysti näihin voi uppoutua niin syvällä, että sitten menee pää ihan sykerolle saman tien. Mä olin eilen, että pakko mennä tähän loppuun vielä Tampereella. Niin olit! Joo. Millaista siellä oli? Retki Tampereelle. Retki Tampereelle. Tampere on ihana kaupunki. Pakko kehu Pyynikin munkkikahvilaa erinomaisista munkeista. Ja se Tampere tykkää itse tosi paljon. Messut oli kivat. Siellä oli paljon tuttuja Facebookin sekä osakesijoittaminen että sijoituskerhoryhmästä. Oli kiva nähdä ihmisiä silleen niin kuin face to face, koska näkee yleensä vaan näitä niin kuin profiilikuvien kautta fasessa. Niin ja oli hyviä esityksiä kanssa ja paikan päällä. Pörssiyhtiöitä paljon vähemmän. Siellä oli enemmän finanssipalvelutaloja, jotka oli myymässä pikemminkin omia tuotteitaan, ei niinkään itseään pörssiyhtiönä. Että jään kyllä odottamaan sit vuoden lopun niihin sijoitusinvestmessuihin, missä on ihan kunnolla pörssiyhtiöitäkin. Että täällä oli Gofore muun muassa, mutta ei hirveän montaa pörssiyhtiöä sinänsä. Mutta hyvät messut yhtä kaikki oli Tampereella. Joo. On. Loistavaa. Onko sun cappuccino loppumassa? No, tää on ihan loppu. Hyvä. Huhtikseen kupista. Onko nyt hyvä hetki lopettaa? Ja mä lupaan, että mä en heitä tätä tähän Gangesjokeen. Joo, älä heitä sinne meidän Helsingin Gangeseen sitä, vaan viedään se ihan kiltisti tonne Roskiksen puolelle. Kyllä, tässä vaiheessa palataan me tonne toimiston puolelle ja eikä me palata myös ensi viikolla tietysti asti alle. Kyllä. Tuloskauden rippeitä on vielä tulossa. Tässä vaiheessa kaikille oikein aurinkoista viikonloppua ja muistakaa juoda paljon vettä, kun on kuuma. Moi moi! Moi moi! Vettä! Vettä!